Voi tätä auringon nousua. Oi voi. On niin hieno. Joo, odottakas vähän metsi tarkistaa rekordiaako. Ship. Kyllä. No niin, mahtavaa. Juu, elikkäs Meitsi on Kalevi. Mut oikeastaan mun nimi on Kalevi. Joka on aika jännä juttu. No, ei se mitenkään jännä. Mutta Kalevi on niin hyvä nimi, että huhu. Sen takia mä laitankin tämän Tube-kanavan nimeksi Kalevi Style TV. Koska Kalevis best. Juu, eli. This is the rust, mikäli. Miksikä te haluatte sitä kutsuakään, mutta minä kutsun rustiksi. Ei herra jumala, näitä ääniä. Ei jumaa. Nää on liian kovalla. Shotdapi olla. Odotus laitais vähän pienemmällä. Noin. Now it. En tiedä onko. Tää on vähän lagaa. Äänet kusee. Äänet kusee reippaastikin. Ei herra jumalaa. Kun äänet kusee, niin kaikki on päin helvettiä. Ei tykkään ollenkaan. No, tässä on Metsi Base. Aloitin kuule eilen. Eilen aloitin tän koko serverin. Joo, niin mä ven tähän näin johonkin vähän lähemmäs niin tuo näkyy toi talo. Mun Metsin naapuri. Niin sen talo aina näkyy tuolle naisille. Sen takia tää lakaa tälle. Sitten kun mä menen taaksepäin, niin se hävii siitä. Noin. Sitten kun mä taas vähän eteenpäin, niin tää lakaa sitten toi tulee takas. Että sen takia tää lakaa. Kun naapuri on tehnyt liian ison talo. Se on syy. Ei tässä ole mitään muuta syytä. Se on tehnyt liian ison talo. Ja tällä servulla muuten oli sitten hackeri eilen, kun se olikaan, en mä tiedä. Mutta silloin kun mä tulin tänne, niin silloin oli hackeri. Hackeri. Ja nyt täällä ei ole ketään muita kuin minä. Jos vaan kirjoitan tänne näin, että ei sitä kukaan vastaa. Tää servua mä en kerro teille. Koska te tuutte raidaamaan, mutta vaikka mulla ei kamaa. Silti. Saatana kun pätki. Tää on niin perseestä. Liian perseestä. Ja tosiaan mä en jaksanut tehdä mitään hatchettia. Tähän mä teen semmosen. Vitsi, nää äänet oikeesti bukaa. Odotas ajas vähän pienemmällä. Oliko siinä se? Noin. Ja nää bukaa kyllä ihan reilusti nää nyt. Mutta ei anneta se haitata. Elikkä mä teen tähän semmosen jännän ympyrän noilla spike-vuoleilla. Sitten tähän tulee niinku portti. Että joo. Portti chydemi. Joo. Mitähän mä nyt tässä oikein tuunais. Mitäs hakea resuja vähän. On resusta vähän loppu. Kun mä kulutan kaikki mun puut aina tuohon talohon. Tai noihin aitoihin tällä hetkellä. Ei jukra nää äänet oikeesti bukaa. Ei nää yleensä kyllä bukaa, mutta heti kun kuvaa, niin heti kaikki on päin perstä. Se on tämä juttu, kun on vähän paska netti. Sille ei tässä voi mitään. Voi nyt persee. Ruumashana ja marja päälle. Joo. Ei jumana on tästä kiviä. Kivi. Paskana. Ei jumala. Oikeesti. Äänet, come on. Älkää rasittako minua. Mulla oli muutenkin äänteen
oman äänen kanssa ongelmia, kun mä en saanut sitä millään mun tähän videolle. Mutta nyt se sitten tulee. Tää on tällainen mahtava paikka. Ja sitten tuolta löytyy kaikenlaista. Sitten täältäkin löytyy vielä tuosta kaikenlaisia resuja. Ja se on hyvä juttu, että resuja on paljon. Vaikka tuo mun naapuri oikein tykkää, se ampuu mut aina. Mutta nyt sen talo ei tässä näy. Koska se ei generää sitä. Kun se on kaukana. Ei vitsi, tässä on taas. Mä haluan metallikiviä. Että mä saisin lisää metalliovia. Kun mulla ei oo. Kun minulla ei ole. Ne tarvitsee lisää metallia. Ei halua lisää pizza, halua lisää metallia. Metalli on paras juttu. Sillä saadaan tehtyä metalliovi tai pussuka. Isot pusukaa, piikopusukaa, joku pusukaa. Onko tossa no? Jes! Kiitos karhut, siirrytte siihen, niin nyt ne ei ole enää. Tuolla oli 1 ja tuossa oli 1. Nyt ne on niinku molemmat tuolla. Ja se on hyvä juttu, kun pääsen hakemaan ihan rauhassa resuja. Sitten kumminkin tää tulee joku fucking karhu. Joo, tää nyt lagaa. Elää lagaa. Heippa possu. Pipsa possu. Se on härski possu. Tosi härski. Ei nyt vitsi. Tää nyt on aivan päin persettä. Koko paska. Shit. This is so bad. So bad, so bad. Tästä tulee heti tuo biisi mieleen. Metallikyvy. Onko tässä? Tai pitäisi olla. On tää jo. Se tietää, kun tulee 3 metallia yhdestä iskusta. Jop. Noin. Ja laittakaa kommentteihin, haluatteko facecamiin. Mulla on niin ruma naama, ettei kannata. En suosittele. Koska tuutte katumaan sitä vielä sitten, joo. Joo. Mä en kyllä yhtään keksinyt mitään sanottavaa. Ei tuu mieleen nyt yhtään mitään. Tämä on olla huono juttu. Ai niin joo, voi juma, mun loppuu kohta tila koko paska, kun mun levy kova levyltä. Tai tässä mä saan vielä pari minsaa kuvattua. Ihan vaan pari, ei enempää. Nyt ottaisi päästä tallulle. Sitten tehtäisiin spike wallia lisää. Ja sitten lopeteltaan. Jos on 10 minuuttia, on sellainen ihan hyvä muutenkin se jakson aika. Joo. Tosi, siihen menee 400 siihen fucking, mikä se on, Wooden Gateway. Siihen menee 400 puuta, ei herre. Mutta ei se kyllä paljon se ole. Ja nyt pelaan tätä vanhaa versiota, koska se uusi versio Rustista on mun mielestä aika perseestä. Tää vanhempi on paljon kivempi. Äkkiä nyt sinne niin. Ei, toi oli väärä. Okei. No, en mä jaksa. Joo, solo oli loppuu tähän. Joo, elikkäs meitsi oli Kalevi. Tilatkaa jos tykkäsitte. Toivottavasti tykkäsitte. Noi. Ja se on Kalevi kuittaa.